Terve. Tässä vähän aikaa on taas mennyt, että videota en ole tehnyt. Mulla on ollut mikki-ongelmia. Mulla oli se aikaisempi SteelSeries, ja niin kuin kaikki huomasivat, sitä puheesta ei kuulu yhtään mitään. Mä palautin sen pois. Ja nyt on tämmönen Logitech ihan 40 vehe, että tämä pitäisi olla no, tällä hetkellä niin ainakin 10 kertaa parempi mitä se entinen. Mulle tällä viikolla varmaan tulee nämä Sennheiserit tilasin, että jospa niillä nyt pääsisi pari vuotta eteenpäin. Mutta niin, mä paperille kirjoittelin tuossa, että mitäs mä tässä teinkään, kun mä en muista enää. Tiedehän se kulki tää suoraan alas ja tänne, ja tässä jossa oli ne tiedelaboratoriot, mä siirsin ne tänne. Automaatio tuli valmiiksi, tehäs tommonen. Eli tämä sininen. Tämä mahdollistaa siis niin kuin enemmän näitä, esimerkiksi tässä kun näkyy, tämä tarvii 3 tämmöistä eri tavarata, ja tämä tarvitsee 2, niin tämä nyt pystyy tekemään tuossa. Ja toi on väärinpäin. Itse asiassa minä huomasin sen viimekin videossa ihan lopussa, mutta renkaita menee tänne. Tehäs tämä nyt heti kuntoon. Noin. Tuleeko täältä? Joo, hyvä. Tulee vihreitä. Niin, mitäs muuta? Sitten mä tätä setvin vähän sen. Mä laitoin sen elektroniikan menemään tätä kautta. Täältä tulee gearit. Ja tämäkin taitaa olla vähän erilainen. Mä tästä sain yhden linjan pois. Täällä mä laitoin... tässä oli ennen nämä rattaat menivät tässä piirien puolella. Mä laitoin piirit menemään tänne ja rattaat menee nyt tänne. Tämä sen takia, että mä saan näitä tehtyä. Taidaan laittaa heti itse asiassa, kun kerran tämäkin nyt on tehty. Elikkä. Laittaisinko minä tuohon? Olisiko se hyvä? Laitetaan, kyllä. Miksipä tätä? Siirretään sitä sitten, jos sitä tarvitte. Ja tarvitaanko tähän mitä? Mitä kaikki? Mä päivitin myös uusimpaa julkaisuversioon, niin se näyttää savettavan aika tiuhaa. Mä katsoin, että saako ton jotenkin pois. Tänne tarvitaan näitä. Mitenkä minä noita saan tonne? Mitenkä minä tuossa noissa? Jotenkin... tehdään tämmönen huono ratkaisu. Mä en nyt miettinä tätä ihan loppuun asti. Enpä totisesti miettinyt nyt loppuun asti, mutta tämä peli on vähän tämmönen. Tässä tulee yllätyksiä. Noin. Ja noin. Ei onnistunut. Tämäpä onnistuu. Noin. Nyt noin menee tonne ja toi menee tonne jo. Kaikki on hyvin. On tämä kauhean näköinen taas. Tämä on hyvä, kun en ole pelannut kuin pari hassua tuntia ja kaikki rupeaa menemään sekaisin. Ja näitäkin tarvitaan vaan yksi. No niin, toi on ihan hyvä. Sen verran on pakko paljastaa, että kun minä tätä kikkailin ja säätelin ja tänne laittelin näitä asioita kuntoon. Freimit on taas vähän sekaisin, mutta olko. Niin. 3 vai 4 matosta hyökkäsi öttiä, sitä onkohan tällainen ruumit jäljellä. Ei ole. Tässä 3 kumminkin tuli ja tämä turretti tappoi ne kaikki. Niin. Saattapa olla, että minä tässä kentässä minä käyn vierailemassa, niin näette minkälaisia ne on. Tai sitten ne tulee. Mutta uutta tiedettä pitää katsoa. Mitä sitä halutaan tutkia? Toivottavasti ei nyt ihan toista kertaa käy niin kuin äsken kävi, että joudutaan vaan odottelemaan tieteen valmistumista, vaikka minä taisin sanoakin, että eihän meillä mikään kiire oo. Mutta mä haluaisin junia. Miksi junia? Koska mä haluaisin sitä lisää rautaa. Tai se tullaan tarvittamaan kohta rautaa. Ja tähän tarvitaan terästä ja kaikki. En mä tarvi öljynkin. Mutta ensimmäisenä ehkä pitää tämä teräspuoli hoitaa kuntoon. Sen pitäisi tulla nopeasti. Ja muurit ja mitäs muuta minun pitää tehdä täältä. Täältä. Oliko mulla haariska? Oli. Pitäisikö se aloittaa ihan vaan? Ai niin, mä oon saanut haulikon.
Haulikko on hyvä, tällä niin tuhotaan niitä. Kylläpäs ärsyttäviä nuo. Noin, automaattisaveet. No se tuli nopeasti. Haluan, tästä mä tarvitte, terästä. Ja öljy, prosessointi, tämä tarvitaan. Tässä pitäisi mennä jo vähän kauemmin. Se tarvitaan hyvin nopeasti. No niin, nyt onko haulikon shelli. Missä me lähdetään käymään? Onkohan täällä mato? Tuolla on aika monta. Onko vaarana, että nuo tulee sillä aikaa, kun me käydään täällä? Ei oo. Mennään. Jos minä kuolen, niin sittenpä minä respawnan. Tämä otan edellisen saveen. Tässä on niin, kuolema tulee, niin se oli sitten siinä. Se pitää savessa siirtyä taaksepäin. Tässä ei moni pelissä pysty respawnaan, mutta tässä ei. Minä katson täällä tämä yksi mudanen piste tuolla niemen päässä. Onko se matone? Matoset on pahoja. Onko se iso mato? Pieni. No, olkoon se siellä. Eipä se minua nyt vielä. Mitenkä hirveästi täällä on? Uskallanko minä mennä? Uskallanko minä tosiaan mennä? Ton en uskalla mennä. Katoppas, katsokepas noita. Tämä kyllä. Miten täällä on puita? Tämän kartan mukaan täällä on 1, 2, 3, 4. Ei mene, pysyn pois. No, otellaan nyt se aikaa sitten, että saadaan parempi pyssy. Tai ei pyssy, pyssy on ihan hyvä, mutta paremmat panokset tähän ja parempi haarniska ja parempi kaikki. Eli mitä me silloin ruvetaan rakentelemaan tässä? Tehdäänkö teräs? Se voisi olla. Hyvä lähtökohta tähän. Mä haluaisin tämän skannata paljon isommaksi. Tämä on huolestuttavalta näyttää tämä kenttä. Erittäin huolestuttavalta. Mutta asia, pitäisikö minun tehdä jotta? Vähän on tältä ulassa, että ulalla, että mitä minä tekisin. Haluaa minä laita ainakin muutama. Tässä kun mietin sitä teräspaikkaa. Teräs tarvitsee siis rautaa. Ja minun periaatteessa pitää tehdä semmonen asia, että minä, olisinko minä niin rohkea, että teräs tarvitsee hiiltä myös. Minä voisin tehdä teräsulattamon tässä. Se olisi suht helppo. Minä tuosta varastaisin raudan, sulattisin teräksen täällä ja juoksuttaisin sen täällä tänne. Tai sitten minä kaikki hoitaisin täällä, sinne pitäisi hiiliviä. Se on joo. Ei tässä nyt muuta kuin tehdä näin. Minä tähän vähän tätä tilaa jätinkin sen takia, että minä pääsen säätämään ihan rauhassa. Aloitetaan tosta. Olisiko noin paljon? Osuuko kerralla kuntoon? Ei osunut. Noin, toi tulee tohon. Noin. Mennään tällä samalla. Samalla. Tämä on helppo muistaa. Ja sitten tänne tarvitaan näitä. Laitanko mä näitä tulemaan jonnekin hihnalle? Onko niitä niin paljon tullut jo, että ei. Mä tarvitsen rautaa. Miksi tänne ei tule rautaa? Miksi tänne ei tule rautaa? Onko tuo väärinpäin? Mä oon korjaillut sen. No niin. Ilman kos, minkä takia ei tullut rautaa? No nyt tämä rupeaa ehkä onnistumaan. Noin. Näitä tarvitaan. Näitä olisi hyvä, jos olisi 100 kappaletta repussa odottamassa parempia päiviä. Hiilet siihen. Laitetaan hiilet tänne alemmaksi. Pitäisiköhän minun ottaa toi autosave? En minä kokonaan uskalla pois ottaa sitä, mutta jotain sille pitää tehdä. Ehkä voisi laittaa 20. Pystynköhän minä muuttamaan sitä heti? Se on ihan uusi juttu tässä uusimmassa päivityksessä. Ei täällä ole gameplaytä. Graphics. Ei sitten. Ei ainakaan helposti muuteta. Joo. Tästä alas tavara.
Tää on oikeastaan... Mä en nyt halua tasapainottaa tätä. Mä en nyt halua tasapainottaa. Tää terästä kuitenkin, niin... Tänne saa tulla puolet, että... Tämä laittaa nyt niin paljon terästä ulos kun kerkiä. Noin, noin. Haetaan, no tehdään noita pari kappaletta, mutta näitä pitäisi olla tuolla. Tossahan niitä oli, täällä niinku huomaat, nyt tätä on tullut ihan hyvää vauhtia. Joo, tämä pyörittää kolmeen hyvinkin. Joo, kyllä menis enemmänkin. Tieteeseen ei riitä. Tää on mennyt liian pitkälle. Noin. Joo. Kohta pitää lisätä lisää vihreitä juttuja. Itse asiassa mennäänpäs tuo suoraan ylös. Noin. Ja. Teräs tulee hirmu hitaasti. Tämän kanssa niin sapi odotella. Se on, näitten suhde on, että yksi tämmönen pyörittää tämmöstä. Periaatteessa tästä koko hommasta menee puolet nytten terästuotantoa. Elikkä sehän tarkoittaa sitä, että minun pitää laittaa moninkertaiseksi terästuotanto. Tää kautta minä saan tämän tänne ylös vietyä. Mä en nyt ihan oo miettinyt näitä asioita loppuun asti. Tämä ei ole hyvä. Tämä on tosi huonoksi menossa heti ensimmäisenä. Tuota. Tuolla pääsee tänne. Tästä vai laitetaan yli. Noin. Ja nyt vien terästäni jonnekin. Terästä. En keksi sille mitään käyttöä tällä hetkellä, mutta se menee siinä. Mutta nyt ihan oikeesti. Sulatusta lisää kohta. Tiedettä lisää. Elektroniikkapiirejä lisää. Miksi elektroniikkapiirejä? Tarvitaan kuparia lisää. Tällä lailla. Tuotanto tarvii kasvattaa, eli kaikki lähti nyt sulatuksesta. Kuparia tarvitaan lisää, rautaa tarvitaan lisää, kaikkea tarvitaan lisää. Se on yleensä se menee näissä, että näin niin... Mä saatan muuttaa tätä taktiikkaa, että mä en juoksuta tuota hihnaa pitkin eteenpäin mitään muuta kuin kuparia ja rautaa ja ehkä terästä. Kahtoo nytten. Toi teräs saa nytten tulla ihan... Ihan rauhassa. Mä saatan ruveta paikallisesti tekemään niitä, koska tosta tulee aika monen sokkeli, jos mä vien 6 tai 10kin noita linjoja. Linjoja. Vierekkäin. Noita tarvitaan jokunen kappale. Näitähän mun nyt oli. No eipä noita itse asiassa ollutkaan niin montaa, mitä minä katoin. Niin tosiaan noiden kuulokkeiden kanssa on ollut aikamoinen taistelu. Se oli SteelSeries Siberia. Se on ihan... Sitä äkkinäinen kuvittelisi, että kun kuulokkeet maksaa 200 headsetti, että niillä tekisi jotain. Mutta ei niillä tehnyt yhtään mitään. Että suosittelen kaikille... Siellä mä Gigantista ostin ja siellä Gigantti oli muutkin palauttanut, niitä hyllyssä oli niin... Vaihtopalautetut 20 halvemmalla myös, mutta että minä veikkaan, että se on ollut samaa vikaa niissäkin, että kuulokkeet on niin, ne toimii sinänsä, mutta niitä ei pysty käyttämään. Mitä on niinku big boostia laittaa ihan tajuttomasti ja sitten se särkee se ääne ihan mahdottoman huonoksi. Niin, jospa se nyt. Ja mitäs se oli ne uudet? Tarvinko minä tähän kiviä? Niin ja uudet sitten tulee olemaan... Ahaa. Käsipeli jouduttiin kuitenkin. Hyvänä aika. Ja uudet on sitten SteelSeries, se on Gamer One.
puoliavoimet headsetti. Mä luulisin, että jos yhtään Sennheiseria itse tiedän ja on kuullut, niin ne ei tee huonoja. No, saksalaista taattua laatua, niin pakkohan se olla hyvä. Eikä ne huonoja osakka tehdä siellä. Siellä yhtään mitenkään. Tuo tonne. Ja toi tonne. Miksi me nyt tehtiin? Lisää tarvitaan. Alkuun pääsee. Mutta lisää... Tehdään vielä yksi. Jaksan, mä jaksan 10 hakata. Tuolla lailla. Se taitaa, että toi toinen ei edes saa ollenkaan. Tähän tarvitaan todellakin kiviä. Kiviä vaikka kuinka paljon. Jep, saadaanko me tehtyä nyt heti? Multa löytyy yksi. Joo, tuolla. Tuo lähti heti. Tuolta tuli puuta. Ja... Saanko minä sillä lailla, että... Tohon mä haluaisin laittaa, eli noi lähtee alas. Kun mä haluan tän ihan kokonaan kaivaa. Joka on ikisen. Noin. Ja laitetaan tähän toinen. Toinenkin tohon. Nyt saatiin teräskirves. Teräskirves on puistakseen vähän nopeampi. Ja mutta se kestää vaikka kuinka kauan. Se on se paras ominaisuus siinä. Ja tolla saadaan... joo, tohon jäi pieni pläntti, mutta ei se haittaa. Ja toi lyvän tohon keskelle. Nyt pitäisi olla kiveä ja tulla sitä vahtia, että... Ehkä jopa jäi minullekin, ettei tarvitse käsi ruveta tonkimaan näitä. Noin. Ja sitten tehtiin noita. Toi ja oil-prosessointi on tulossa ihan hyvää vahtia. Sekin pitää tehdä. Noin. Tässä myöhemmin sitten, kun tulee robotteja, niillä saa automatisoitua. Esimerkiksi ne siirtää niin kuin kantavat ilmojen teitse. Ei tarvitse hihnoja esimerkiksi käyttää ollenkaan enää. Jos haluaa mennä semmoisen rakennukseen. Ne se sähköä jonkin verran. Mutta ne niin kuin hihnat pystyy korvaamaan lentävillä roboteilla. Ne on semmoisia quadrocoptereita. Ja niillä sitten saa templateja tehtyä, että se niin kuin maalataan tämä haluttu alue, se kopioi sen niin kuin templateiksi, ja sitten sä vaan kliksuttelet niitä templateja, ja sitten robotit tulee rakentavat tavarat sinun puolesta. Olettaen, että sitä rakennettavat tavarat löytyy jostain arkusta. Että. Tähän tehdään splitteri. Minä haluan, että nämä tavarat rupeaa tästä lähteä menemään kahdelle linjalle, ja tuleeko tänne tarpeeksi? Tulee onneksi vielä. Ja mitenkäs on... Huonosti on. Niin kuin näette. 101,6 megawattia, mutta tämä kulutus on, mitäköhän, onko tämä jo 3 megawattia? Ja nämä on hidastuu koko ajan täällä. Se on jännä kierre, että kun sähkö saati vähenee, sähkön saati vähenee, niin sitten kaikki toimii hitaammin. Ja tarpeeksi hitaasti kun menee, niin sitä tulee semmoinen, no nämä laittaa paljon hitaammin tavarata sisään. Niin tämä lämpötila rupeaa laskemaan ja tämä vehke tuottaa sitten paljon vähemmän virtaakin. Joka tällä hetkellä taitaa olla semmoinen ongelma, että tähän tarvitaan kaikkea lisää. Ihan kaikkea. Esimerkiksi tommonen tarvitaan. Ja sitten yksi ei riitä, mutta tuolla päästään alkuun. Noin. Ja sitten tarvitaan noita. Mä muistaakseni 11 pystyy laittamaan peräkkäin. Toi riittää. Joo. Noin. Kohta rupeaa sitten mörköjä juoksentelemaan tänne ihan hyvää vauhtia. Rupeaa niitä päästöjä tulemaan siihen malliin, että... No, laitetaan 2. Ei se haittaa. Ei se haittaa. Mä koko ajan... No niin, täältä loppui jo hiili. Onko se sen takia, että... Tää puskee niin hitaasti? Eikö siis tää sähkökulut? Joo. Noi otetaan tosta. Nyt mä teette semmosen tempun, että kun painat Z-kirjainta, Z-alla pystyy... Sehän oli... Ai niin, otetaan vasta tavara eikä koura. Z-alla. Näin. Se tiputtaa tähän hihnalle. Hyvä, nyt tuli tämä. Haluanko minä...
ton vai ton vai minkä? Minä haluan. Mitä minä haluan? Tämä. Tähän käyn tappamassa. Toivottavasti nyt tässä. Ellei tässä kerkiin, niin seuraavassa. Nyt saadaan ehkä nämä täyteen. Joo. Nouseeko lämpötila? 51 astetta. Ei tarpeeksi nouse. Tarvitaan sitä kiveä. Onneksi muistaakseni kiviä pitäisi olla. Jep. Noin. Nyt tehdään noita. Tehdään siltä, että riittää näitä. Ja oliko mulla näitä? Oli tähän tai tähän toinen. Ei oo mitään hätää. Vielä hiilen suhteen. Kohta tulee riittävästi taas. Niin kauan kun tätä riemua riittää. Oliko mulla loppu ihan oikeesti? Kyllä. Puhelintolpat. Puhutaan sähkötolpat. Joo, kyllä se sähkö männe. Sitäkin. Tää hiili kuuluu. Mitäs te nyt vilkutatte siellä? Kaikkikin on sähköpoikissa. Ette oo tosissanne. Ette oo tosissanne. Joo. 60. Hiiltä. Noin. Teikö nyt? 100. Ja 2.3. Nythän tuolla pääsee taas. No ei saisi käydä, että menee noin lähelle verran loppuminen. Mutta nyt kävi näin. No. Tämä tavara. Niinku, joo, minä olen ongelmissa. Isossa ongelmissa. Tämä on harjoituspeliksi, kun vetää. Tää tämmöseks esittelypeliksi, että ottaa itselleen haastetta, niin sitä kyllä nyt tuntuu saava. Ihan riittävästi. Eikä tuo tuntuu, että hiili ei riitä. Pakkohan se on riittää, ei se voi loppua. Tää ihmetä tämä, että joo. Sä mitä se, että voimalla, tai siis tänne ei mukaan riittäisi hiili. Joka kun tuntuu hirmu omituiselle. Mä tungin kuitenkin. Ihan hyvä. No mutta niin. Onko skannaus, onkohan skannaus nyt maksimissaan? Oisko? Tuolla on. Löysinpä hiiltä. Sitä lähdetään. Sitä tehdään nyt. Kuulkaas. Kumppanit granaatteja ja parempia panoksia. Tämä on nyt fakta. Heti kun saadaan rautta. Sitten ruvetaan ottaa siitä. Ei sitä terästä nyt. Noin. Tehdään sit tommosia. Tässä onkin mulla ihan mukavasti. Kannattaa sinisiä sitten tehdä näitä sinisiä vekottimia. Koska ne on aina nopeampia. Nämä on niinku nuo harmaat, mä oon näitä ensimmäisiä, joilla mennään ja niitä nyt ei käytetä mitenkään maailman tappia. Sitten tämä tarvitsee kupariakki. Jaahas. Rautaa totta kai. Kuinkas muuta? Oliko mulla näitä? Ei oo erityisemmin. Noin, tarvitaan siis koko setti tänne. Tärkeimpänä tietenkin kupari. No ehkä ensimmäisenä joku järkevämpi vetänä, mutta pois se minusta. Noin, ja toi. Syödäs noin pois tosta. Ja, oliko näitä? Pitää käydä hakemassa kohta. Repullinen. Ja tosta noin laitetaan ali. Hyvä. Ja näitä koko ajan saa olla tekemässä. Olikohan mulla sitä ylijäämää tuolla? Tuolla tiedeosastolla. Noin.
niin huomaat, että tämä ei tarvii tähän rinnalle asti pois laittaessa, tuo pitää olla rinnalla, mutta sisään laittaessa se ottaa yhtä ylempää. Noin. Tuolta rupeaa tulemaan ihan hyvää vahtia. Sitten tavarata laitetaan ne tänne alapuolelle, koska siellä on jo sähköverkko. Tehtiin vahingossa tommonen metallinen, vaikka puinen olisi riittänyt. Näitä halutaan 1, 2, 3, 4, 500. Siinä menee jonkin aikaa. Hyvinkin jonkin aikaa. No. Minä mielellään laittaisin tänne sen granaattien teonkin. Mutta hiili on täällä. Tästä minä varastan välistä. Lipastan tästä oikein kivasti. Tohon noin. Ja sitten laitetaan sähköt tänne jo valmiiksi. Tohon vaikka. Ja tämä ottaa tuolta alhaalta. Ja tämä ottaa tästä ylhäältä. Ja tämä tekee granaatta. Ja nämä pitää sitten melkoista mekkalaa. Laitetaan sinne 50 noin. Nämä pitää tiputtaa. Onko täällä tullut tiedeosastolle? Mitä tämä tarkoittaa? Piire? Miksi ihmeessä? Eikö mulla vieläkään tullut tarpeeksi kuparia? Hämmentävä. Ei tuu. Mä kuvittelin, että sitä ei olisi jo laajennettu sopimusta. Ei sitä oltu. Ei sitten. Laitetaan vielä enemmän. Tosta puuta pois. Tonne laitaas alas, ylös, alas. Näitä tarvitaan lisää. Sillä aikaa että noin. Ja noin. Ahaa, tuonne. Ei voi olla. Kylläpä taas on varmaan kahtajia naurattuna. Kylläpä vissi on naurattuna. Tai lähinnä hermot varmasti mennyt siellä. Mikä on ku ei. Tarpeeksi tavara tatuu. Onpa ihmeellistä. Puuttuu inserterit. Tai sanoo, että puoli tuntia olisi mennyt. Mutta en minä nyt valta vielä. Tässä nyt ei ole saatu yhtään mitään vielä aikaiseksi. Noin. Nyt tulee sitä kuparia siltä oikeesti eikä. Meinata. Vähäksi aikaa kuparia. Joo, nyt on kaikki niinku pitääkin. Toinen save oli siinä. Tehäs pari granaattia ihan vitsille. Vitsillä ja noi tiputetaan tohon ja täältäpä on jo tuohon noin tarpeeksi. Ai niin hyväpä etten mennyt, koska minulla ei ole tollasta. Tämmöstä. Olisi tullut niitä kuolemaa heti. Noin. Ja. Tuolta ei juokse vipeiltele ketään, mutta nämä kuuli. Tää on nyt päätetty. Päätin tämän juuri itse äsken. Granaatit 4 kappaletta. Se ei nyt riitä vielä alkuunkaan yhtään mihinkään, mutta tehdään niitä lisää. Ne on tommosia. Ne otetaan kouraa ja niitä heitetään. Joo, välilönnistä ampuu. Että tiedätte, että itekin muistan. Otetaan noita paremmin pois. Ja yksi tonne. Noin. Missä ne on? Tossa, katoppas. Kahtokaa kaikki. Semmosia ne on. Ei oo pahoja. No ja nyt otetaan granaatti. Missä se oli se pesä? Tuolla. Se lähti. Kaikki granatsi ja sitten ammutaan haulikolla lopullisesti mäsäks. Sitten aina kun mä juokseen, niin vaihdetaan takaisin submachine. Hei, täällä on hyökätty minun kimppuun. Nämä sitten tivuttaa tämmösiä tiedepaketteja. Mitä siellä räjähti? Ei! Oh-oh! Missä ne riehuu? Tutkaa! Tutka, voisitko nyt näyttää?
Tämä nyt ei mennyt tämä minun hyökkäys oikein putkeen. Ylhäältä sain tohottua kyllä, mutta miksi allalla kävi näin heikosti? Mitkä ne? Yleensä kun ne saapi jotain tuhottua, niin ei ne kyllä siihen sitä jätä, ne on. Ne on jotakin tehneet. Mitä ikävätä tällä? Eikö se sanonut, että was destroyed? Vai laitoinko minä tänne? Joo, se toinen, niin joo, näitä oli kaksi, toinen tuhoutu. Paljonko on panoksia? 5. Hyvä lissa. Jahas, eli nämä rupee... Oho. Nämä rupee tulemaan. Ihan niinku oikeesti. Nämä alkaa tulla... kaikkialta. Nää tarvii muuri. Olisiko tämä paha? Joo. Tämä on kapein paikka. Tuolta alhaalta yl... Joo, ennen kuin minä rupeen... Minä tietenkin tarviin. Tarviin laittaa sen... näitten ympärille. Laitetaan siihen toinen. Annetaan sille noita. Niin. Mullahan oli näitä repullinen. Eikö sitä vaan? Eikö sitä vaan? Joo, otetaan kaikki. Niitä on hyvin tullu. No, ton pitäis riittää. Raata ei riitä päähän asti. Tuolla on 10 000. Niin, tämä muurimäärä ei riitä tonne ylös asti. Tai siis riittää tonne ylös asti, mutta siinäpä se. Tänne on 100, 200, 250. 250 blokkia. Vedetään suoraan ylös. Lähtien tosta. Nämä on myös ihan hyviä indikaattoreita kertomaan, että mä monesti teen sillä lailla, että mä teen eka muurin ja sit mä en laita ollenkaan näitä turretta ja muurin viereen. Mä laitan niitä vasta siinä vaiheessa, kun mä tiedän, että mistä päin ne on tulossa. Koska nämä on pääasiassa nämä alienit on sellaisia, että ne pyrkii yhdestä. No, onpas nyt vaikeeta. Niin ne pyrkii pääasiassa yhdestä ja samasta paikasta tulemaan. Että nämä ei ole mitään maailman fiksuimpia. Fiksuimpia öttiäisiä. Niin, sen kun yhteen paikkaan sitten kasaa näitä, niin ne kyllä pysähtyy siihen. Täällä niin... Tämän minä haluan itselleni. Laittaisinko minä heti tähän muuriin? Kun minä tiedän, että minä tuun kuitenkin tämän muurille. Joo. Laitan. Tämä tuli sopivasti siihen. Ja sen lisäksi kun ne tulee tätä pohjoisesta, niin... Kerkinpä huomaamaan, että nyt ne tuhoaa minun muuria. Ja mahdollisesti juoksemaan. Tai tuomaan turretin tänne. Tai enhän minä kerkiin, mutta... Koitanpa ainakin. Noin. Tämän takia minä vihaan metsä. Oliko mulla granaatteja, Repus? Vai heitinkö minä jo kaikki? Heitinpä kaikki. Mäpä näytän, mihinkä granaatteja käytetään pääasiassa. Koska tämä puun hakkaaminen on vähän tämmöistä touhua, niin se on paljon mukavempaa, ekologisempaa touhua. Kuule. No perus. Ekologinen. Tällä lailla. Noin. Ekologisesti puista hemmetti. 24 palasta. Se pitäisi riittää. Kyllä. Puolet siis ollaan saatu beissistä piillo. Tuolla on kala. Niitä pystyy keräämään. Vähän niin kuin puita hakataan, niin samalla lailla toimii kalastus. Kaloja pystyy syömään. Raakana. Ja ilmeisesti, minä en ole ikinä kokeillut, mutta ilmeisesti kun kala laittaa uuniin, niin se pystyy paistamaankin. Voisi kuvitella, että kun sen paistaa, niin siitä tulee enemmän energiaa. Eli kun sä mörköttää, siis alienit syöpi sinua, niin sä kalaa voit pyydystää. Minkä se meni? Kyllähän minä sen pyydystin. Tuolla.
20 damagea parantaa. Ja tämä ottaa minua pää hyvinkin paljon. Laitetaan tuohon nurkkaan. Tuossa on hyvä paikka. Siihen ei varmasti tule. Panoksia oli. Ei, on, ei, oi, ei. On. Ne kuitenkin tulee tuota kautta. Ja uhallahan ne on tulossa. Ja joo. Eiköhän tämä jakso rana olemaan tässä. Saatiinko me mitään aikaiseksi? Eipä juuri. Hyökkäyksiä näette, että niistä kyllä tulee kiusaa. Enemmän itemän päälle. Hiilet sain feilattua oikein kunnolla. Nyt on virtaa. Nyt on virtaa ja nämä kun laitan vielä arkkuun, niin sitten on vielä granaattejakin. Niin kuin noin. Näitä laitetaan yksi stäkki. Ja panoksia pitäisi tulla se 400-500, antaa tulla vaan. Tiedettä. Nää laajennan kohta. Tai ainakin teen. Tämä saa. Kaikki nämä pystyy päivittämään yksinkertaisesti. Mulla on yksi sininen. Napsatan päälle, niin se on päivitetty. Miksi mä näitä nyt päivittelen? Koska nämä toimii. Crafting speed. Oliko nopeampi? Kyllä sen muistaakseni saattoi olla. Eipä ehkä ollutkaan. Eipä ole se virran kulutus enemmän craft. No joo, ihan hukkaan meni tuo. Unohtakaa toi neuvo. Että sinisiä kannattaa käyttää, koska niihin pystyy moduuleja laittamaan, mutta näköjään kun nyt tutkitaan ihan niitä se näkee, että no joo, crafting speed on 25% kovempi kuin toista tulee, tai jotain. Hyökätään minun kimppuun, ja sitten niin näillä on 0,5 ja 0, joo, mutta virran kulutus on sitten melkein kaksinkertainen. Otetaan kaverit mukaan. Täälläkö siis on joku? Opettakaa! Hei, lopettakaa, teitä on aika monta. Hemmettiin minun muuriltani. Perkelee. Aha. Selvä. Selvä. Minun pitää ehkä tehdä tähän jonkinnäköinen automaattinen panoksen täyttösysteemi. Elikkä minä vedän hihnan tänne ja laitan hihnan täyteen panoksia. Panoksia. Niin, minun ei tarvi sitten täällä olla juoksemassa, kun nämä syö nopeasti nuo luotisan nämä turretit siinä vaiheessa, kun tommosia määriä alkaa noita tuolla. Toi ei ollut mikään ihan pienimmät. Siis noi oli helppoja, siis näitä alkutason alieneitä, mutta niistä ei vielä haittaa ollut, mutta niistä tulee kohta olemaan haittaa. Minä alan enemmän tuhota noiden pesiä. Tässä on sellainen systeemi, että mitä enemmän niiden kimppu hyökkää, niin sen äkäisemmäksi ne muuttuu. Isommiksi. Varmaan isovelille soittavat, että nyt on kiusattu meitä. Mut joo, nyt on vammailtu ja höpötetty ihan riittävästi tälle päivälle. Mikki on toivottavasti parempi. Seuraava video minä varmaan teen sillä uudella mikillä. Mut jees, nyt näkemiin. Moi moi!